Dear passengers, this is the I train via Tikkurila to the airport. We will stop at all stations. Have a pleasant journey. Pasila. Pöyle.
täpytää. Good. Asema ennen B-vyöhykettä. Sista stationen för zon B. Last station before zone B. Varo junan ja laiturin välistä rakoa. Tehko avstånden mellan tolvan ja portaan. Please mind the gap between the train and the platform. Box matkaa.